Toivotan lämpimästi teidät kaikki tervetulleeksi tänne Keski-Suomen yhteiskehittämispäivään. Kaikki täällä Minnan salissa kuin myös siellä etäyhteyden päässä. Yhteiskehittämispäivä on osa Lapen muutosohjelmaa ja järjestetään yhteistyössä Kosken terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ja KS Lape-hankkeen kanssa. Eli tässä aamupäivän aikana kuulemme tästä monitoimijaisen arvioinnin viitekehyksen mallista. Päivi Petrelius ja Pia Eriksson THL:stä tulevat kertomaan siitä ja kuulemme sitten kommenttipuheenvuoroja siihen liittyen. Ja tässä iltapäivällä sitten lounaan jälkeen on oikeastaan ihan yhtä tärkeä osuus. Ajattelen, että ehkä jopa tärkeämpi, eli tätä työpajatyöskentelyä. Ja ajatuksena siinä on, että käydään sitä mallinnusta läpi, siihen liittyviä kysymyksiä ja erityisesti sitä, että miten sitten jatkossa täällä Keski-Suomessa tätä mallinnukseen liittyviä asioita viedään eteenpäin, mitä tulisi tehdä ja ehkä mitä jo tehdäänkin. Ja koska meillä nyt on niin todella osaava monitoimijainen joukko tässä koolla, niin toivon, että osallistutte, jaatte osaamistanne myöskin sitten iltapäivällä. Ja siellä etäyhteyden päässä on tosiaan mahdollista osallistua päivään tässä tämän aamupäivän aikana. Ja kun siirrytään sitten näihin työpajoihin, niin siinä vaiheessa ei ikävä kyllä ole mahdollista olla mukana, mutta sitten taas kello 14.30 linjat on auki ja voitte sitten tulla mukaan uudestaan. Meillä on päivän aikana käytössä täällä Twitter-seinä. Ja jos teille syntyy kysymyksiä, ajatuksia, kommentteja, niin twiitatkaa. Täällä löytyy nämä hashtagit täältä flappitaululta. Samoin salissa olijoille tämä wifi-osoite. Ja tosiaan meillä on kyllä varattu sitten näiden puheenvuorojen jälkeen aikaa muutenkin kysymyksille, niin voidaan sitten keskustella puheenvuoroihin liittyen, ja toki silloin iltapäivällä myös. Mutta pitemmittä puheitta annan puheenvuoron Maria Lehtiselle, eli KS Lape-hankkeeseen, ja sen jälkeen siirrytään tähän mallinnukseen. Kiitos. Hyvää huomenta vaan kaikille, ja tervetuloa munkin puolesta tänne yhteiskehittämisen päivään. Ja mä olen Maria Lehtinen. Ja mun vastuualueena on tässä Keski-Suomen Lape-hankkeessa nämä erityistason palvelut ja myöskin tämä monitoimijainen arviointi sitten osana näiden integratiivisten toimintamuotojen kehittämistä. Ja niin kuin Tanja tuossa sanoi äsken, niin meillä on kyllä ihan huikea porukka täällä tänään saatu paikalle. Ja jotenkin mä ajattelen, kun katsottiin tota ilmoittautumislistaa tässä aikaisemmin, että se varmaan niin kuin kertoo myös semmoisesta tahtotilasta, mikä meillä täällä Keski-Suomessa on, löytää näitä yhteisiä työn tekemisen tapoja ja kehittää yhdessä. Ja multa kysyttiin äsken tuossa, että mitä kaikkia meillä täällä Keski-Suomen Lapessa tehdään. Ja meillähän on täällä valtavan laaja kehittämiskokonaisuus sitten kaiken kaikkinensa, mutta tähän erityis- ja vaativan tason palveluihin liittyen meillä on monia juttuja meneillään yhdessä tuon Liukkosen Johannan kanssa, kuka täällä eturivissä istuu, niin vien eteenpäin monitoimijaista perhetyötä ja systeemistä toimintamallia, laitoshoitoa ja perhehoitoa. Ja jotenkin on ajateltu tässä Lapeessa, että on haluttu nostaa tämä monitoimijainen arviointi yhdeksi meidän kehittämisen kärjeksi, koska siinä kiteytyy aika hyvin tämän koko Lape-työn, ehkä se sellainen ydinkin. Eli tämmöinen yhdessä tekeminen ja moniäänisyys ja sitten etenkin se asiakkaan ja perheen esiin tuominen. Ja siinä mielessä ollaan tosi iloisia, että on saatu tähän päiväänkin mukaan kommenttipuheenvuoroja sitten tätä mallinnuksen esittelyn jälkeen kokemusasiantuntijoilta. Mutta meillä on täällä paljon Keski-Suomessa jo tehty tämmöistä työtä
jo ennen, aika ennen Lapea, missä on mietitty näitä tämmöisiä monitoimiaisia työskentelytapoja, työmuotoja sen asiakastyön tueksi, ja siitä on jotenkin tosi hyvä jatkaa nyt tämän Lape-työn merkeissä. Ja niin kuin Tanja sanoi, niin toivotaan, että iltapäivällä päästään sitten asian ytimeen näissä työpajoissa teidän kanssa, ja päästään sitten viemään tätä kohta meille esiteltävää mallinnosta sinne käytäntöön ja arkeen. Mutta pitämättä puheita me varmaan tässä kohtaa, ellei Tanjalla tullut tähän mieleen vielä jotain lisättävää, niin annetaan puheenvuoro sitten THL:n Päiville ja Piialle.